Hei ja tervetuloa takaisin Quake 2 The Reckoningin pariin. Minä olen Mordos. Ja ennen kuin mennään itse asiaan, haluaisin kiittää minun 6 subscribea ja heitä on niinkin monta tällä hetkellä. Elikkä siis kiitokset vain 6:lle, Ennan Baseplayerille, Yesters Ghostille, Rokion 58:lle, UFWC 2009:lle ja tietysti The Turtsalle. Jees. Osa teistä ei ole edes suomalaisia, mutta näillä mennään. Jees. Joo, tein tosiaan Kodoku 4.2:lle sellaisen huomiohuorausvideon, mikä on omasta mielestäni ihan oikeutettu video, mutta en siis halua normaalisti kauheasti mainostaa. Ja tuolla on joku pahan kohtauksen kourissa, ettei olisi parasiitti. Niin siis vähän huomiohuorasin katsojia tänne mun uudelle kanavalle, mutta näköjään se tuotti jonkin verran tulosta, kiitos siis siitä. Ja me jätiin tähän vaiheeseen, että meillä on tää lasersysteemi tässä. Ja nyt käännetään sitä suuntaa ja mitä tapahtuu? Boom! Seinä menee rikki. No niin. Siitä vähän mustaa kahvia ja kohti uusia haasteita. Ja muuten unohdin pistää timerin päälle. Päästän sinut tuskistasi aivan pian. Tässä on tietysti hyvä muistaa, että ei kannata kävellä tuohon lasersäteeseen. Saanko tämän muuten edes mitenkään pois päältä, en muista. Mutta se on ihan saman tekevää, koska mä luulen, että me päästään tästä välistä ilman. Ilman kuolettavia seuraamuksia. Joo, tosiaan toi piti meteliä viime episodissa kiinni. Oi saatana! Ja lisää Mr. Tentacles! Toi kohtaaminen kusi vähän kylläkin ja oi! Lisää lonkeromiehiä. Niin no, tietysti. Missä mun grenade launcheri on? Tossa. Tietysti kun me ollaan kohti Intelligence HQ:ta menossa, niin on aika loogista, että täällä on porukan aivot. Eikö se ollut hyvä juttu? Porukan aivot on Intelligence HQ:ssa. Voi vitsi. Toi oli niin huono juttu. Mutta tein sen tarkoituksella, koska huumorini on tunnetusti aika kuivaa. Joo, muuten siitä piti ottaa. Jahas, meillä on hissi tässä. Se ei lupaa hyvää. Sen verran haluaisin tässä vaiheessa sanoa, että jossain. Be quick or be dead. Sen verran haluaisin sanoa, että ekas episodissa varmaan sanoin, että tästä tulee suurimmilta osin läpipelu. No mitä mä tässä nyt on tehnyt 4 jaksoa tätä, niin oman tekniikan kusemisen takia tää on ollut vaan 50% blindia tähän mennessä. Mutta tää episodi on edelleen, vähän huono sana, perkele. Tää jakso on ihan aitoa ja alkuperäistä blindia, koska luulen, että mun tekniikkani on kunnossa tällä kertaa. Oi! Hei, mikäs se siellä? Noi kuolema-äänet. Hurraa! Ei kun, onhan mulla nyt 50 submachine gunin panosta. Mä muuten hyppiin noitten tynnyreitten päällä näköjään. Mikä tarkoittaa siis sitä, että me saadaan vähän goodiesseja täällä.
Mitäs muuta mun piti höpistä? Jaa, niin joo. Ennen kuin mä aloin tekemään näitä Let's Playtä ollenkaan, niin... Mä vähän tota... Olin huolissani tästä mun äänipuolesta. Elikkä siis... Kakkosjaksossa mainitsin, että... mahdottomattomien sähköjen johdosta mulla saattaa olla tällainen 100 Hz pörinä täältä mikin. Okei, siinä ei ollut salapaikka. Niin siis sellainen 100 Hz pörinä saattaa olla tässä mikin tota äänessä, mutta se tuskin haittaa. Siitä huolimatta tilasin... Mikäs tuolla on? En tiedä, mutta me varmaan mennään hakemaan sen. Menin itse asiassa tämän asian kanssa niinkin pitkälle, että... Mikä? Mikä vit... Mikä helvetti toi oli? Hei, toi oli... Toi oli se saakelin... Haamujengistä se... Mikä se nyt nimi onkaan? Se... Aave... Trappi, mikä liekkää. Ihan selkeästi. Ah. Nää strokkilaiset on tunnettuja siitä, että ne keskeyttää mun puheeni, kun mun pitäis katsojilleni selittää jotain erittäin tärkeää ja informatiivista. Niin siis... Menin tän 100 Hz pörinä issuun kanssa niinkin pitkälle, että... Bandoleeri. Se on joku spessu-itemi. Niin, menin niin pitkälle. Ja mä pyydän anteeksi tätä mun katkonaista selitystä, koska... nää mun keskittymiset ei oo ihan parasta luokkaa. Tilasin itse asiassa itselleni sellaisen maadotusrannekkeen Jimpsistä. Ja... Niinku ihan sitä varten, että koska... Faktahan on se, että kun mä kosketan jollain ruumiin osalla tota tietokoneen koteloa, niin se 100 Hz pörinä lakkaa. Ja mä ajattelin, että mä voisin maadottaa itteni sillä... Okei. Okay. Tää ääni ei lupaa hyvää. Voisin maadottaa itseni sillä maadotusrannekkeella. Okei, okay, tuolla on varmaan joku uusi kaveri. Maadottaa itseni... Totta noin tietokoneen koteloon sillä maadotusrannekkeella päästä seuraa sitä 100 Hz pörinästä, mutta toistaiseksi ei ole näyttänyt häiritsevän tätä hommaa, niin ton vihollisen tekoäly muuten kusee ihan saatanasti, koska toi tankki, tai mikäli et tykki, kääntyy kuin tankki, niin tota se ei kauheasti pysty tähtään ampuu mua, koska sen tähtäysnopeus on niin pieni. Joo, tilasin sen maadotusrannekkeen, mutta toistaiseksi mä en oo käyttänyt sitä vielä kertaakaan, koska Quakein tausta ambientti hörinä on muutenkin niin matalaa yleensä, niin tota se oli vähän turha sinänsä. En tiedä, jossain vaiheessa saatan ehkä käyttää sitä johonkin muuhunkin kuin tähän itseeni maadottamiseen, koska on jonkin sortin elektroniikka-asentaja ja... Jaa, mulla on puhelu. Pieni hetki. No niin, jatketaas, kun päästiin tosta puhelusta. Mitä? Me jätiin tässä aika mielenkiintoiseen tilanteeseen. Ja musta tuntuu, että mun täytyy kohdistaa mun mikkiä uudestaan taas. Pieni hetki. Oi, olisiko se nyt hieman parempi? Kuka siellä karjuu? Täällä on joku supermassiivinen pahis nytten varmaan, koska se pitää noinkin matalaa ääntä. Kuulukohan mun mikkini sinne? En tiedä. Voi saakeli, mä en uskalla mennä tonne. Mitä siellä on? Moi.
Ai, se tervehtii. Moo, vähän niinku Jyrki Katainen. Hui! Nyt muuten voi käyttää shottarin ammoa niin paljon kuin huvittaa, kun sitä riittää. Ei perhana, mä en kyllä kuule omaa ääntäni nyt tässä tarpeeksi hyvin, että kokeillaan pikkasen tästä. No, tää saa luvan kelvata. Peli, älä lagaa. Mitähän noi tykkäs muuten, jos mä heittäisin vähän granaattia niskaan? Mitä? Ai niin, noin saa hypätäkin. Okei. Sä nyt bugasit sitten sinne. Toi on kyllä vähän liiottelua kyllä nytten, että vedetään tosta. En taaskaan osannut odottaa tota. Perhana. Täytyy myöntää, että tää Fatality MK2 mikki on vähän tällainen, että kun se saa nostettua tonne ylös sillain tilapäisesti aina, niin kun se on vähän tällainen vempula varsi siinä, niin se on vähän hankala aina suunnata uudestaan oikeaan kohtaan, mut tietysti... Mitä? Tossa on tuollainen reikä, ja mä en pääse meneen siitä. Miksi siinä on tollanen sitten ylipäätään? No, anti olla. No onneksi meillä on vähän healthbackkejä täällä, tällaisia steambackkejä. Mä en edes tiedä, onko tää oikea suunta, mutta ihan sama. Tässä on jonkinlainen ovi, joka aukeaa, ja äänestä päätellen tuolla on ihania parasiitteja. Tässä on load screeni ovi, okei. Tuolla suunnalla oli myös jotain varmaan näkemisen arvoista. Mutta mennään kuitenkin tänne. Mä en tykkää tosta äänestä. Äkkiä auki saakeli. Se on paras ase kädessä ehkä bazookan jälkeen olla kun tota näkee jotain tällaista yllättävää. Täällä on rappuset. Eli ne pääsee tätä pitkin ylös. Okei, siellä oli lisää brainsseja. Lopit! Peli. Täällä on niin vittusti parasiitteja jossain. Mulla on 32 granaattia. Tää oikeesti varmaan kusee ihan kohta tää mun pelini. Computer update. System is not powered. Power cubes from core reactor are needed. Okei, näillä on intelligence center, jossa ei edes virtaa. Tää on niin paska ääni nytten, että... Okei, sä oot siellä. Vittu! Mitä paskaa? Heh, 59% healthi. Kukkuluuruu! Mä en tykkää siitä sun aseesta edelleenkään. Mä oon huono. Oliks niitä oikeesti 2 vaikka? Niitä kuulosti, että niitä olisi ollut 25. No. Mä kattoin sen tietokoneen jo, kiitos vaan. Proceed to intelli... No, systeemis... Mä katoin ton objektiivi jo. No, ehkä... Mitä? Mä katoin sen jo varmaan 3 kertaa. Mä osaan laskea. Tiedättekö mitä? Mä varmaan voisin vähän tästä käydä tsekkailemassa healthbackkejä. Ihan vaan siksi, että
Mulla ei oo se paras healthi-tilanne nytte. Ota siitä shotgun shellsejä, koska siitä, niitä sinä tarvitset. Ai niin joo, tän tykin luona niitä muuten oli muutama. Jos tää jätkä nyt pääsee tästä hyppäämään johonkin suuntaan. Alarmi. Siinä meni kaikki. Nää oli tällasii, onks nää nyt niitä 30% health packei. Ei mitään siis 10% health packei. Okei. Computer updated. Olisiko siinä tarpeeksi updatea sulle? Täytyy kyllä myöntää, että blindipelaaminen on aika mielenkiintoista. Varsinkin No, kun ei osaa odottaa mitä tulee vastaan, niin on tässä tällainen pieni, lievästi jännittyneempi fiilis. Te olette huonoja. Mitä liian intelligens tyyppejä. Missä on Power Cubesit? No hyvä on. Mä kuuntelen tota saakelin computer updatea vaikka koko loppuillan tässä. Ja... miksihän täällä on näin pimeetä? Ai niin kun täällä ei oo virtaa. Sherlock. Tää on ilmeisesti jonkinlainen vipu. System is not operating! Elikkä meillä on tasan yksi suunta, mihinkä me voidaan mennä. Voi voi. Ei se mitään. 50 armoria. 89 healthia ja... load screen! Ja se lataa. Sori, oli pakko. Onks tää jonkinlainen uusi vihollisääni kenties? Mitä? Ainakin mä sain health packeja. Mitä mä sanoin edellisessä jaksossa? Paskat siitä. Mä tykkään supersottarista. Se on ihan S-ase. Ja en nyt tarkoita sitä SM-liigajoukkuetta. Varsinkin näitä vastaan. Näitä vastaan. No ehkä se on vähän overkillia pistää niinku tuplasotteja joka viholliseen, mutta... mä annan sun rauhassa kuolla siellä. Arvokkaasti ja... tää on muuten hieno alamäki. Shotgun shellsseja. Perhanan Darth Vader wannabeat. Ei. Te ootte vähän sellaisia laimeita tyyppejä kyllä. Kyllä näillä vaan on. Anteeksi siis. Hyperblaster ammo. Okei, siellä on. On se vähän kyllä turhaa ehkä. Ehkä mulla on syytä varoa noita quartseja vähän enemmän, koska niillä on hyperblaster ammo. Sikäli että se on hieman. Täällä on joku combustion engine ilmeisesti. Combustion engine. Tai en tiedä. Kuulostaa ihan siltä, että täällä olisi jotain meininkiä. 18 minuuttia. 90... tasan 90 rossaa. Toi on vissiin sellainen pienempi health pack, että me voidaan ottaa se ilman mitään katumuksia. Mitäs? Veli, älä... töki. 18,5 minsaa. Okei, force fieldi.
Ai joo. Onko meillä siellä Mr. Tankman? I don't want your rockets! Oli muuten aika hieno save, täytyy myöntää. Oliks tää tankki nimeltänsä? Jos en kauhean väärin muista. Oli muuten tällaiseksi semi-uudeksi viholliseksi aika hieno suoritus. Täytyy oikein kehua itseäni. Bless. Yes. Jos muuten tykkäätte hyvästä englanninkielisestä Let's Playstä, niin tsekatkaa Halloween 4545. Yksi mun lemppareista. Ei sillä, että mulla olisi kauheasti tota noin merittejä kehua muita Let's Playereita, mutta siis no siis lähtökohtaisestihan kaikki on parempia kuin meikäläinen. Toi muuten näyttää siltä, että se räjähtäis. Nokkelaa. Mikä toi oli? Hei! It's a medic! Huono leppä, Hermanni! PS, se on gladiaattori. Medic! Okei. Vihollinen, joka osaa sanoa uuden sanan. Mahtavaa. Ja Mä en muista, minkälainen ase tolla on, mutta mä en ota riskejä sun kanssas. Sä oot ehkä stroke medikki, mutta mulle sä et oo mitään. Jes, miksi ammoin granaatin juuri nyt? Se oli vahinko. Mutta näyttäisi siltä. Ei mennä tonne, ei mennä minnekään. Varrotaan tässä. Ja tämä laki on taas merkki siitä, että joo. Tää on vaikea lopettaa sillain aina hyvin. Täytyy keksiä jonkinlainen hieno one-lineri, minkä mä voin heittää aina session päätteeksi. Mutta kuitenkin kiitos, kun katsoitte taas. Tää oli ehkä vähän pidempi sessio kuin normaalisti. Mutta nähtiin sentään tankki. Medikki. Jos se nyt sen nimi olikaan. Täytyy tarkistaa. Kuten aina, jälkeenpäin. Mut joo. Nyt on viikon loppu edessä, joten mä saatan jopa tehdä uuden setin huomenna. Ja niin kauan kun tässä menee uppautuessa tämän videon kanssa, niin tota noin, jatketaan näillä. Ensi kertaan. Adieu!